ollaan Padasjoen pururadalla ja frisbeegolfissa. No niin, täällä on aika paljon noita marjan poimijoita, niin nyt pitää vähän varokko heittelee. 18 väylää, joista tää 12 on aika hauska. 13. Täällä alkaa tällainen laakson pohja. Joku syvänne se on. Onks tää porukkaa? Ja se on pohjalla. Laitetaan se. Ups. Ai vähän lyhkäsen. Vaan osuttiin. Kääk. Yes. Tuolla. Ja on täällä. Tässä on 15 metriä. Ketä osuu? Ei vitsi. No. Vähän astuin eteen, mutta yeah. Tää on kans tää 14, kun se on tossa väylän välissä on noin kuntoportaat, niin saa heittää sitten siihen portaiden yli. Katsotaan mihin tää menee, niin jos tää menee tosi hyvin, niin sit mä en juokse noita portaat. Mutta jos tää menee ihan mettään pieleen, niin juostaa portaat ennätysajassa. Jäi sinne ihan solaan pohjalle. Niin. Mut siitä on suora linja ylös. Niin on, mutta kyllä mä luulen, että mun on pakko nuo portaat nyt juosta. Taukoo. Rankkuu tuli sen verran. Täällähän se on. Nythän mä sen keksin. Mä vedän noi portaat niin monta kertaa, kun tää vaatii heittoja tää. Ja ainakin nyt yhden kerran. Ei vitsi, ei ihan huono. 2. On tää kyllä tulee vähintään. Voi. 3 tästä. Oi. 3 kertaa portaat. Sitten. Seitto. Yes. 4 meni. Eli bogey. +1. Eli se on sitten 4 kertaa portaat. Ylös alas. Aika mä pääsen kello. Joku aika lähtee näkemään. $35 meni sinne. Ja sit uudelleen. Sitten mä niin kovaa. Heti kun menee täysiin, niin sen jälkeen voi tehdä mitään. Eli täysiin ei kannata mennä heti alussa.
Kaksi. Jee. Onks tää hyvä? Yksi kierros vielä. Otetaan vaikka kamera päälle. Joo, sitten meni. Ei huijata. Tästä. Aluksi joka toiselle. Portaalle, mutta eka kolmannes. Nyt se menee raskaaksi. Tekee vaan mieli kävellä. Joo. Nää on pahat tää vika aina. Jalat painaa kyllä tosi paljon. Maitohapot siellä. Ne ei helpota edes kävelemään. Ei ajatella. Joo, näin tekee. 160 sykäri. Tuntuu jälleen kerran. No niin. Portaat 4 kertaa juostu. Ja aika kierros veli niin kovaa kuin pystyi. Siinä meni 35 sekkaa. Muissa meni varmaan minuutti. On täällä muitakin onneksi. Sitten on 14. Tää on kans kiva heittää, mutta tässä on hyvä toi sola. Mä käpylentelee puista, mutta siellä on marjasta ja se on suoraan siellä kohteessa. En tiedä viittikö heittää. En mä kyllä noin pitkällä heitä missään nimessä. Tämä. Tässähän voisi tehdä burpeita. Paljon mulla oli plussaa? Tossa edellisessä. 40. 40. Yksi on niin monta kymmentä kuin menee heittoja. Kolme. Neljäkymmentä. Se on se pikkumänty. No niin. Joo, tuli vähän rankkuu. Edelliset 4 heittoa, niin 40 purpeita. Niitten portaiden lisäksi. Hei. Tohon se oli töpsähtänyt. Mä täältä tulee rysty. Nää vähän hasardi. Ei oo mitään. Voi. No niin, mä näin mihin se meni. No nyt. Hyvä kun selähtää. Se meni siihen männyn juuri. Se oli 3. heitto. Eikä enempää haluaisi. Sitten tulee vasta purpeita. Täällä on live-kävely.
juoksuu siis. Toiset ne juoksee. Toiset nilkuttaa perästä. Tämä meni koko päivä. No eikö se ollut vähän niin kuin tarkoituskin? Oh. No niin. 4. heitto. Neljäkymmentä purpeita. Vitosella ja 50 purpeita. Nyt ei portaita. Murhas pois. Naama pitää osua tuohon kiekkoon. 50 purpeita. Väylällä 16. Ei muuta kuin timeapse. 1. No, 2. 3. Hei. Onko säännöt sama? Mä ehdottaisin tämmöistä sääntömuutosta ihan aikataulullisista syistä. Että se on niinku puolet. Että jos niinku heität 4 heitolla, niin se on 20 purpeita. Joo. Ja niin poispäin. Niin. Vaan tuohon meni aika. No ei siihen tainnut mennä kuin 3 minuuttia, Risat. Ei tää niin. Mutta ihan tällais. Lähetään nyt kato paarin kaikki, niin sitten ei tuu plussiin. Juu joo. Hei. No. Kaikki paarin ylittävät tietysti on 10 purpeita. Joo, se on hyvä sääntömuutos. Jos vaan 20 riittää. Noniin, mutta kato, se meni kuntoilun piikki. No nyt helähtää tää. Missä se itse korjo? Tuolla. No niin, hyvä. No. On siellä varmaan purpeita luvassa. Par 3. Koka heitto. Tuossa oli läpinäkyvä vaijeri, joka varmaan näyttää. Nyt lähtee tällainen. Takana oleva mänty. Voi. Anna kuule. 10 purpeita vaan. Tämähän on niin hyvä lava, että tässä voisi tehdä enemmänkin purpeita. Ihan 10. Ohoi. No niin, par 4. 144 metriä. Mantujen välittää pois. Ui, hienosti. Ei jos mennään ohi.
välissä vaan. Ainakin lähempänä koria. Oi ei. Etsimään. Tässä oli aikanaan kauhean pöhekkö, mutta ei ole enää. Ja mitä löytyy? Ihan heti. Ei tää missään vaikeassa paikassa ollutkaan. Tulee kurpeita, kuinka paljon tulee kurpeita? Kuudella 20 kurpeita. 20. No 5. Alkaa olla vähän ikävää kurpeita. Onneksi ei ollut enempää. Sitten. Tää on tällainen. Kattokas. Tää on drop zone. Mun pitäisi saada sinne kehän sisään tää kiekko lentää. Jos se jää ulkopuolelle, siitä tulee niinku plussaa 1 aina. Niin. Otetaan nyt 10 purveita, jos jää kehän ulkopuolelle. Tällainen leisäys sieltä. Mun mielestä se on siellä drop zone. Voi. Kato. Drop zone tässä. Nyt. Tää oli yllättävän kapea. Alo. Se on drop zone ulkopuolella. Mun pitäisi tavallaan heittää sisät uusiksi, mutta ei nyt näillä säännöillä ei tehdä niin vaan. Mä otan ne 10 burpeita ja heitän tästä. Tää. Nyt tässä on 3 mäntyä. Tää on tällainen heijeri. Tässä heittää. Par 3. Nyt tuli 4 eli plus 1 plus se drop zone eli 20 purpeita taas. No niin. Rangaistukset suoritettu. Ja mennään kattoo tää. Pili. 18 väylää. Par 58. Ja oma tulos oli 81. Eli plus 23. Ja 23 tarkoittaa sitä, tuolla on tuommoinen jumppatelinen homma, niin
Mä koitan vetää siellä 23 leukaa. Jos ne menee, niin mä ihmettelen. Putke. Putke. Toi niin korkea vai? Ai ihan hengissä joo. 23 leukaa. Alright. Katsotaan monta menee. Jee. Tässä on rea roikku. Kaksi. Perkele! 23. Wow! Ei ois usko. Jotenkin helppo, kun ei osunut jalat vaan. Ekat 10 meni tosi helposti. Ja ekat vielä ne 5 meni siihen helposti. Sitten mä mietin, että siellä 20 olisi pitänyt tehdä putkea pysähtyä. No mutta ei mun tarvinnut enemmän tehdä. 23. Padasjoki. Vähän vielä loppu ravistelut. Ennen kuin lähdetään, niin Bonarina vielä noin Padasjoen noin. Mun mielestä on niinku Suomen raskaimmat pölkyt. Kyllä Helsingissä ne ei paina mitään. Ne puiset sellaista vanhan ajan old school nostopölkyt, niin täällä painaa. Tullaan katsoa. Nämä kakkosväylän vieressä olevat nostopölkyt. Voiko kokeilla? Ei. No. Nää on ihan sairaan paljon. Rinnalle vesi. Meneekö siellä? Noin. Menee suorilla. Yes. Tiedä saaks. Täytyy jo tjörkkaa. Hyvä keskittää. Joo, ei tää on. Sota keskipaino on ihan toveripaino. Se on varmaan vettynyt niin paljon painoa. Kokeillaan vielä toi keski. Saa tulla kokeilemaan näitä. Kertoo miltä tuntuu. Yhdellä kädellä. Tää on ihan hemmi. Se on syvä kuoppa. Ai. Yritän punnertaa tän. Ei mene. Joo, ei tää mene ilman tjörkkästä.
Yes. Parasjoki kuittaa. On niin lyhyt. No. Kyllä se siitä nousee. No kokeile sitä keskimmäinen. Kokeile nyt. Eikö se ole painava? Ihan törkeä paino. Ei missään muualla noin painavia. Kiitos.